olen Outi Majanen Sostesta ja tuotan MS Soste-tapahtumaa syksylle. Ja nyt tutustutaan ohjelmatuntiin tai puheenvuoroon kuulemisesta kumppanuuteen järjestötreffit Loopin alla. Tämä kuuluu ohjelmaan, joka kertoo yhteistyöstä kansallisesti hyvinvointialueilla sekä alueen ammatillisten sote-järjestöjen kesken. Ja Saana on meille kertomassa tästä lisää. Hei vaan ja kerrotko itsestäsi ja mistä tulet? Kiitos. Mä olen Saana Sanhom Keski-Uudenmaan yhdistysverkostosta. Me ollaan alueellinen verkostojärjestö, eli tällainen sote-järjestöjen yhteenliittymä. No, minkälainen puheenvuoro teiltä on tulossa nyt sitten MS Sostelle? Meillä on meidän ja Keusoten, eli Keski-Uudenmaan sote-kuntayhtymän, meidän yhteistyökumppanin yhteinen puheenvuoro siitä, minkälainen meidän tie kumppanuuteen on ollut. Eli me kerrotaan siitä, että miten semmoinen keskusteluyhteyden löytäminen ja toisen ihmisen tai toisen tahon kuunteleminen ja ymmärtäminen luo sitä yhteisen kehittämisen pohjaa ja niitä mahdollisuuksia sille yhteistyölle. Ketä te odotatte osallistujiksi tähän ohjelmatuntiin? No, me toivotaan, että sinne tulisi esimerkiksi hyvinvointialueiden valmistelusta väkeä, ehkä kunnista. Järjestöihmiset tietää sen, että miksi yhteistyö kannattaa, mutta että just niitä niin sanottuja vastinpareja olisi tosi kiva saada paikan päälle kuulemaan meidän tavasta toimia. Entä millaista hyötyä tai oppia osallistujat tästä saavat? No, me halutaan tarjota nimenomaan semmoisia konkreettisia asioita ja oivalluksia, meidän ehkä semmoisia, että näin me tehtiin ja tämä toimii, ja vaikka ehkä myös niitä, että mikä ei toiminut. Että me on huomattu se, että nyt hyvinvointialueen valmistelussa siitä on ollut paljon hyötyä, että meillä on tämä yhteisen tekemisen periaate tämän sote-kuntayhtymän kanssa. Että me ollaan niin kuin sitä yhteistä työtä tehty jo sen verran pitkään, että nyt meillä on oppia siitä. Ja toivottavasti se tarjoaa niin kuin jollekin muullekin ajatuksia. No, entä itse tapahtumasta? Mitä odotat MS Sostelta? No, mä odotan sieltä itsellenikin niitä inspiroivia tapaamisia ja niitä oivalluksia ja uusia ideoita ja uusia juttuja. Meidän tiimissä me on puhuttu siitä, että totta kai me mennään, että siellähän on kaikki muutkin. Että ilman muuta me tullaan paikan päälle silloin. Kiitos Saana ja tervetuloa syksyllä MS Sostelle. Ja tämä puheenvuoro kuullaan tosiaan syksyllä MS Sostella ja löytyy laajalta ohjelmakartalta. Tervetuloa mukaan.